Now, how do you receive miracle healing? Nyt kuinka voit vastaanottaa ihme parantumisen? Let's read as a scriptural base Matthew chapter 8. Haluaisin lukea Matteus 8. luvun. When the even was come, when the evening time was come. Was that in verse 16, Matthew. Mutta illan tultua. They brought unto him hänen tykönsä tuotiin, many that were possessed with devils. Monta riivattua. He cast out the spirits with his word. Ja hän ajoi henget ulos sanalla. And he healed all that were sick. Ja kaikki sairaat hän paransi. I want you to repeat that. And he healed all that were sick. Pyydän, että toista tämän perässäni. Ja kaikki sairaat hän paransi. Now, let's settle something right now. Tehdään jotakin hyvin selväksi jo nyt. If healing is not for everybody, jos parantuminen ei ole jokaista varten, then forget it. Niin unohda se. Nobody is going to get a miracle tonight. Kukaan ei voi kokea ihmettä tänä iltana. If healing's not for everybody, jos parantuminen ei olisi jokaiselle, it's not for anybody. Se ei olisi siis kenellekään. Let's get that straight. Pannaan tämä oikein selvästi mielemme. They brought unto him many. Hänen tykönsä tuotiin that monta. That were possessed with devils. Monta riivattua. Now I'm going to talk a little bit about that. Ja aion puhua siitä pikkasen. He cast out the spirits with his word. Ja hän ajoi henget ulos sanalla. And he healed all that were sick. Ja kaikki sairaat hän paransi. Is he the same today? Onko hän sama tänään? He is if you're connected. Hän on, jos sinulla on yhteys. Why did he do that? Miksi hän teki näin? That it might be fulfilled which was spoken by Isaiah the prophet. Että kävisi toteen, mikä on puhuttu profeetta Jesajan kautta. Saying himself took our infirmities. Hän otti päällensä meidän sairautemme. And bore our diseases. Ja kantoi meidän tautimme. Say hallelujah. Sano hallelujaa. Repeat that. He toista perässä. Took our infirmities. Hän otti päällensä meidän sairautemme. He bore our sicknesses. Hän kantoi meidän tautimme. Our includes me. Say that. Meidän sisältää myös minut. Sano se perässä. So say it like this. Joten sano se tällä tavoin. Himself took my infirmities. Hän otti päällensä minun sairauteni. And bore my sicknesses. Ja kantoi minun sairauteni. This is a foundation for how to receive miracle healing. Tämä on perusta sille, kuinka voi vastaanottaa ihme parantumisen. Let's read from Isaiah 53. Ja luemme Jesaja 53. Verse 4. Jakeesta 4. Surely he has borne our griefs. Mutta totisesti meidän sairautemme hän kantoi. And carried our sorrows. Meidän kipumme hän sälytti päällensä. Now, I don't know what words your Finnish Bible uses there. En tiedä, minkälaisia sanoja suomenkielinen Raamattu käyttää but siinä. There are quite a number of translations. Mutta on hyvin paljon erilaisia käännöksiä. It really means in the original this. Alkuperäisessä se tarkoittaa tätä. For sure, he bore our sicknesses. Sillä totisesti hän kantoi meidän sairautemme. Did you hear that? Kuulitko sen? He said, surely. Siinä sanottiin totisesti. Surely. Totisesti. A lot of other things you may not be sure about. On monta asiaa, josta sinä et voi olla aivan varma. You can be sure of this. Mutta voit olla varma tästä. Tonight. Tänä iltana. He bore your sicknesses. Hän kantoi sinun sairautesi. And he carried your pains. Ja hän kantoi sinun kipusi. If he carried your pains, jos hän kantoi sinun kipusi, why would you need to carry them? Miksi sinun pitäisi niitä kantaa? You don't need to carry them.
Sinun ei tarvitse niitä kantaa. If he bore your sicknesses, jos hän kantoi sinun sairautesi, why should you bear them again? Miksi sinun pitäisi kantaa niitä uudestaan? You don't need to bear them again. Sinun ei tarvitse niitä kantaa uudestaan. He bore them substitutionally in your place. Hän kantoi sinun sairautesi sinun sijastasi. That's why you can resist them. Siksi sinä voit vastustaa niitä. They'll flee from you. Ja ne pakenevat because sinne. They're of the devil. Koska ne ovat the devil is a destroyer. Paholainen on tuhoaja. He comes not but to kill, steal and destroy. Hän ei ole tullut muuta kuin tappamaan, varastamaan but ja tuhoamaan. Jesus has come that you might have life. Mutta Jeesus on tullut että sinä saisit and elämän. And you might have an abundance of it. Ja että sinulla olisi yltäkylläinen elämä. Plenty for your spirit. Tarpeeksi henkeäsi varten. Plenty for your blind eyes. Tarpeeksi sokeita silmiäsi varten. Plenty for your deaf ears. Tarpeeksi sinun kuuroja korviasi varten. Plenty for your lame legs. Tarpeeksi sinun jalkojasi varten. I'm come that you might have life. Minä olen tullut että sinulla olisi elämä. And that you might have it in abundance. Ja että sinulla olisi yltäkylläinen Do elämä. You want his abundant life tonight? Haluatko sinä hänen yltäkylläisen elämän tänään? Take it. Ota se. Take it. Ota se. Plug into it. Ota yhteys häneen. Receive it. Ota se vastaan. Appropriate it. That another way of saying take it. Se on toinen tapa, jolla voit sanoa, että otan sen vastaan. Say I will. Sano, että otan sen. Hallelujah. Hallelujah. In verse 5, jakeessa 5, he was wounded for our transgressions. Hän on haavoitettu meidän rikkomustemme tähden. He was bruised for our iniquities. Runneltu meidän pahain tekojemme tähden. The chastisement of our peace was upon him. Rangaistus oli hänen päällänsä. And with his stripes we are healed. Ja hänen haavainsa kautta me olemme paratut. Pentecostals miss the depth of these words. Helluntailaiset menettävät näiden sanojen syvyyden. Because we have consistently separated healing from salvation. Koska me olemme jatkuvasti erottaneet parantumisen ja pelastuksen. We preach salvation for everybody and healing for some. Me puhumme pelastuksesta kaikille ja parannuksesta joille. We're sure when we pray for salvation that it'll come. Olemme varmoja, että kun saarnaamme pelastusta, niin se tapahtuu. When we pray for healing, we check it out, and if it don't happen, we'll pray again. Ja, mutta kun kysymyksessä on parantuminen, niin silloin me rukoilemme ja tarkistamme ja sitten rukoillaan uudestaan. The prophet has made it clear in the Bible. Profeetta on tehnyt selväksi tämän the raamatussa. The spirit of the Lord that yearned through Isaiah poured out to the people like you. Että Herran henki, joka puhui profeetta Jesajan kautta, haluaa sanoa tämän. Get a picture of this. Yrittäkää kuvata tämä mielessänne. You sit there and look at me. You're beautiful people. Te olette kauniita ihmisiä, kun siellä istutte ja katselette and tänne päin. I'm up here talking a foreign language. Ja puhun täällä vierasta kieltä. And I'm quoting scriptures that you've heard before. Ja puhun toistan jakeita, joita olette jo kuulleet aikaisemmin. And you're thinking, I know that. Ja sanotte, että tiedän tuon. But think about it like this. Mutta ajatelkaapa asia tällä tavoin. Think, see the prophet Isaiah. Näkekää profeetta Jesaja. And see the spirit of God. Ja katsokaa Jumalan henkeä. See God looking down through the ages to your day. Ja katsokaa kuinka Jumala katsoo aikakausien läpi tähän päivään. Seeing hurting people. Nähden pahoinvoivia ihmisiä. People torn by anguish and fear. Ihmisiä jotka pelon ja tasapainon menettäneinä yrittävät pärjätä. People whose hearts are filled with evil. Ihmiset joiden sydämet on täyttänyt pahuus. And hatred. Ja viha. And people who are jealous. Ja ihmiset jotka ovat kateellisia. And envious of their neighbors. Kateellisia naapureille. And people who have murdered. Ja ihmiset jotka ovat murhanneet. And then people who are sick. Ja sitten ihmisiä jotka ovat sairaita. And people who are weak and diseased and they have no cure. Ja ihmiset jotka ovat heikkoja eikä heillä ole parantavaa. People that have gone to doctors and the doctors have shaken their head and say there's not a cure for you. Ihmisiä jotka ovat menneet lääkäreiden luokse joille lääkärit ovat sanoneet sinulle ei ole mitään apua. And then people who go to bed at night and they're condemned by the sins that they've committed. Ja sitten ihmiset jotka menevät sänkyyn iltaisin ja he kokevat sen syntiensä tuomion päällä. And God sees precious people like that. Ja Jumala näkee tällaiset kallisarvoiset ihmiset. And he says, you don't realize it, but I want to be your friend.
Ja hän sanoo, sinä et ehkä tajua sitä, mutta haluan olla ystäväsi. I've done everything I know to do to show you I want to be your friend. Olen tehnyt kaikkeni näyttääkseni sinulle, että olen ystäväsi. And so the prophet, he puts his spirit upon the prophet Isaiah. Joten Herra laskee henkensä profeetta Jesajan päälle. And he groans under the spirit. Ja hän murehti oikein siellä hengen kautta. Yrittäen saada tämän sanoman maailmalle, joka oh, on kipua hear täynnä. Me, world, he says. Kuuntele minua, maailma, hän I mean, sanoo. It's not cold religious words that you read in the sanctuary with a monotone that bores you to sleep. Tämä ei ole niitä kylmiä sanoja, joita puhutaan pyhäkössä hyvin kuivalla äänellä, it's joka the, saa teidät uneen. It's the spirit of the compassionate God. Tämä on Jumalan hengen sanomaa. Pouring out to you. Yrittäen päästä sinun. Saying, hear me, people. Sanoin, kuunnelkaa ihmiset. I didn't create you to be sick. En luonut teitä sairaiksi. I didn't create you to be evil. En luonut teitä pahoiksi. I love you. Rakastan sinua. I created you for my pleasure. Loin sinut minun itseäni varten. You've sinned against me. Olet tehnyt syntiä minua vastaan. But I have made atonement for your sin. Mutta minä olen sovittanut sinun syntisi. I have made provision for your sin. Olen tehnyt kaikkeni sinun syntiesi anteeksi antamiseksi. I have sent my son. Olen lähettänyt poikani. And I want to tell you for sure. Ja haluan kertoa sinulle varmasti. He has borne your sicknesses. Hän on kantanut sinun sairautesi. He has carried your pains. Hän on kantanut sinun kipusi. He was wounded for your transgression. Hänet on haavoitettu sinun pahojen tekojen. He was bruised for your iniquities. Hän on runneltu sinun pahojen tekojesi tähden. Do you hear what he's saying? Kuuletko mitä hän haluaa he sanoa? He took your place. Hän otti sinun paikkasi. He bore your suffering. Hän kantoi sinun kärsimyksesi. He endured your judgment. Hän kärsi sinun tuomiosi. He don't want you to die. He died in your place. Hän ei halua, että sinä kuolet. Hän kuoli sinun puolestasi. And if you will only believe, ja jos sinä vain uskot, then by his suffering, your evil, niinpä hänen kärsimysten kautta sinun pahasi, you are healed. Sinä olet parantunut. Believe that tonight. Usko se tänä iltana. The Spirit of God is crying out to you to help you. Herran henki huutaa sinulle tänä iltana haluten auttaa sinua. And now he sends you to Finland, an old man from America. Ja hän lähettää tänne Suomeen vanhan miehen sieltä Amerikasta. With that same spirit that rested upon Isaiah. Jolla on se sama henki, joka lepäsi muinoin Jesajan päällä. And the old guy's voice is almost gone. Ja tämän vanhan äijän ääni on melkein mennyt. But he sees these Finnish people. Mutta hän näkee nämä suomalaiset so ihmiset. So religious. Niin uskonnollisia. So quiet. Niin hiljaisia. But so beautiful. Mutta niin kauniita. And they want a miracle. Ja he haluavat ihmettä. But they don't know how to get it. Mutta he eivät tiedä, miten sellaisen and ottaa vastaan. And let the miracles pass by. Ja he istuvat ja antavat ihmeiden mennä ohitse. And so he sends one more messenger. Joten hän lähettää vielä yhden sanomatuojan. And that old messenger cries with all of his heart. Ja tämä vanha sanoman tuoja huutaa koko sydämestään. And he says, people of Finland. Ja hän sanoo Suomen kansa. God loves you. Jumala rakastaa God teitä. Paid for you. Jumala on maksanut he teidän sent puolestanne. Jesus to the cross for you. Hän lähetti Jeesuksen sinun he puolestasi bore your diseases for you. Hän kantoi sinun sairautesi. He suffered for your iniquities. Hän kantoi sinun vajavaisuutesi. He paid for your transgressions. Hän maksoi sinun rikkomuksesi. He loves you. Hän rakastaa sinua. And since he suffered those things, ja koska hän on jo kärsinyt nämä. You are healed. Sinä olet parantunut. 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 He bore it for you. Hän kantoi sen sinun tähtesi. You are healed. Sinä olet parantunut. You don't have to be sick anymore. Sinun ei tarvitse olla enää sairas. You can get up and run for joy. Voit lähteä juoksemaan ilosta. You are healed. Sinä olet parantunut. Hallelujah. Hallelujah. And when I preach like this in South America, ja kun puhun tällä tavoin Etelä-Amerikassa, people are already up running and jumping.
jumping and praising God. Ihmiset ovat jo ylhäällä ja juoksevat ja kiittävät Jumalaa. And when I preach like this in Africa, ja kun puhun tällä tavoin Afrikassa, the people are already up jumping. Ihmiset ovat jo ylhäällä ja hyppivät. And when I preach like this in Finland, they sit and look at me. Ja kun saarnan tällä tavalla Suomessa, ne istuvat ja katsovat minua. We have to break the tradition. Meidän täytyy rikkoa ne perinteet. We have to come loose from our tradition. Meidän täytyy päästä irti meidän perinteistämme. We have to get loose from the devil. Meidän täytyy päästä irti paholaisesta. He suffered your iniquities. Hän kantoi sinun kärsimyksesi. He bore your pains. Hän kantoi sinun sairautesi. Where you can jump and run anytime you want to. Kuoro teki voitte nousta ylös ja juosta koska haluatte vaan. Trumpets, you can take your trumpet. Go down the aisle, blow it. Hallelujah, hallelujah, blow it. Ja soittokunta, missä vaiheessa vaan saatte lähteä torvet kädessä juoksemaan ja soittamaan. He's alive tonight. Hän elää tänä iltana. Hallelujah. Hallelujah. Do you believe it? Uskotko sen? What do you want to say? Mitäs Herra haluaa? Well, you're interrupting the sermon, so talk fast. What? You understand it? You better go sit down. You're interrupting a good sermon. Keskeyttää hyvä saarna. He's asking silly questions. Hän kysyy jotakin erikoista. God loves you. Forget him. Forget him. Forget him. Ja unohda hänet. There's always those kind. He's a good man. Hän on hyvä mies. What about you? Entäs sinä? Put up your hand. Laitapa kätesi ylös. Sano minä. Me. Minä. He bore my pain. Hän kantoi minun sairauteni. He bore my diseases. Hän kantoi minun kipuni. He suffered for my transgressions. Hän kärsi minun rikkomusteni tähden. And therefore I am healed. Ja siksi minä olen terve. Now healing is at work in me. Nyt parantava voima on työssä minussa. Say that again bigger. Sanokaa se vielä lujempaa. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. You can put them down. Ja voitte laskea praise käteni. God. Hallelujah. Praise God. The first step to receive healing from Christ. Ensimmäinen askel ottamaan vastaan parantava ihme parantuminen Kristukselta. No, be convinced. Ole aivan varma. The day of miracles is not past. Että ihmeiden aika ei ole ohi. If you have that as a question. Jos sinulla on vielä tällainen kysymys. You'll never receive from God. Et koskaan voi saada Jumalalta. Number one. Ensiksi. The day of miracles is not past. Ihmeiden aika ei ole ohi. Healing parannus is as much the ministry of Jesus now as it was in Jerusalem. On yhtä paljon Jeesuksen työtä nyt kuin se oli Jerusalemissa. Say I believe that. Sanokaa uskon sen. We have to start from that point. Meidän täytyy lähteä tästä lähtökohdasta. This is biblical. Tämä on raamatullista. This is apostolic. Tämä on apostolista. This is as real as in the early church. Tämä on yhtä todellista kuin alkuseurakunnassa. The day of miracles is now. Ihmeiden aika on nyt. I am a witness. Minä olen todistajana. God does miracles today. Jumala tekee ihmeitä tänään. Why do I say that? Miksi sanon tämän? Number one. Ensiksikin. God is a healer. Jumala on parantaja. He says in Exodus, hän sanoo sen toisessa Mooseksen kirjassa. I am the Lord that healeth thee. Olen Herra sinun parantajasi. Say that's me. Sano se olen minä. Every time you say that and you mean it, the devil of sickness flinches and backs off from you a little further. Joka kerta kun toistat tämän asian, niin paholainen peräytyy sinusta ja sairaus lähtee. Is that right? Eikö ole totta? I am the Lord that healeth thee. Minä olen Jumala, sinun parantajasi. God is announcing right now by the Spirit of the Holy Ghost through one of his servants. Jumala tällä hetkellä haluaa vakuuttaa palvelijansa kautta. I am the Lord God. I am healing you now. Minä olen sinun Jumalasi ja minä parannan sinua nyt. My presence is with you now. Minun läsnäolosi on sinun kanssasi nyt. My power is in you now. Minun voimani on sinussa nyt. Under the anointing of the proclamation of the word. Pyhän hengen ja sanan julistuksen kautta. I am coming to you as a healer. Minä tulen sinun luoksesi parantajana. I am your physician. Minä olen sinun lääkärisi. I am doctoring you now. Minä teen työtäni sinussa nyt. Put up your hand. Laittakaa käteni ylös. Say I receive. Sanokaa, otan sen vastaan.
I receive. Otan sen vastaan. I receive. Otan sen vastaan. You are healing me now. Sinä parannat minua nyt. I believe. Minä uskon. Hallelujah. Hallelujah. Can we put them down? Ja voitte laskea. God is a healer. Jumala on parantaja. Malachi says, Malakian kirja sanoo, I am the Lord, I change not. Minä olen Jumala, enkä minä muutu. Hallelujah. Hallelujah. The day of miracles has not passed. Ihmeiden aika ei ole ohi. The second reason it hasn't passed. Toinen syy, miksi se ei ole ohi. Jesus Christ is a healer. Jeesus Kristus on parantaja. The Bible says. Raamattu sanoo näin. God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Ghost. Jumala voiteli Jeesuksen nasaretilaisen pyhällä hengellä. He went about doing good. Hän meni tehden hyvää. Healing all oppressed of the devil. Parantaen kaikki ne, jotka olivat saatanan vallan alla. Jesus is a healer. Jeesus on parantaja. He's never changed. Hän ei ole muuttunut. Hebrews 13 and 8. Hebrealaiskirja 13 ja 8. He's the same yesterday, today and forever. Hän on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. So that's number two reason why I believe that healing it, the day of miracles has not passed. Ja se on toinen syy, miksi uskon, että ihmeiden aika ei ole ohi. First, God is a healer. Ensiksi Jumala on parantaja. Hän ei ole muuttunut. Second, Jesus is a healer. Toiseksi Jeesus on parantaja. He's never changed. Hän ei ole muuttunut. Third, kolmanneksi, the disciples of Jesus were healers. Jeesuksen opetuslapset olivat parantajia. Every time he sent someone to preach. Joka kerta kun hän lähetti heidät saarnaamaan. He sent them to heal. Hän lähetti heidät myös parantamaan. He said preach the gospel. Hän sanoi saarnatkaa evankeliumi. Heal the sick. Parantakaa sairaat. Do you believe that? Uskotko sen? A true disciple of Jesus has never changed. Todellinen Jeesuksen opetuslapsi ei ole muuttunut. John 8:31. Johannes 8 ja 31. If you continue in my word. Jos jatkatte minun sanassani. Then are you my disciple indeed. Niin te olette todella minun opetuslapsi. Hallelujah. Hallelujah. Do we believe his word? Uskommeko me hänen sanansa? Say I believe. Sanokaa minä uskon. Then we are his disciples. Joten me olemme hänen opetuslapsiaan. So a disciple is a healer. Opetuslapsi on parantaja. Hallelujah. Hallelujah. The fourth reason I believe that the day of miracles is not past. Ja neljäs syy, miksi uskon, että ihmeiden aika the ei ole early ollut. Church healed the sick. Alkuseurakunta paransi sairaita. Acts chapter 3. Apostolien teot 3. luku. The crippled man was healed. Siellä rampa mies nousi, Acts parani. Chapter 5. Apostolien teot 5. The multitude was healed. Kansan joukko parani. Matthew 28. Matteus 28. Jesus said, "Lo, I am with you always to the end of the world." Jeesus sanoi, "Katso, olen teidän kanssanne päiviesi loppuun asti." So the church was a healing church. Joten seurakunta oli parantava seurakunta. The church has never changed. Seurakunta ei ole koskaan muuttunut. The church is a healing church today. Seurakunta on edelleenkin parantava and the seurakunta. Fifth reason I believe that the day of miracles has not passed. Ja viides syy siihen, miksi uskon, että ihmeiden aika ei ole ohi. All believers were commanded to go in all the world and heal the sick. Kaikkia uskovia käskettiin menemään kaikkialle maailmaan ja parantamaan sairaita. I think that's beautiful. Luulen, että se on todella kaunista. And in John chapter 14, ja Johanneksen 14. luvussa, Jesus said, when you believe on me, Jeesus sanoi, kun te uskotte minuun, the works that I do, shall you do also. Ne teot, joita minä olen tehnyt, tekin myös teette samalla. Say, that's me. Sanokaa se, minä se olen. Hallelujah. Hallelujah. The works that I do shall you do also. Sitä mitä minä teen, sitä sinäkin tulet tekemään. And greater works than these shall you do because I go to my Father. Ja suurempiakin kuin nämä, koska olen menossa isäni luokse. Step number one to be healed. Ensimmäinen kohta. Understand the day of miracles is not past. Ymmärrä, että ihmeiden päivä ei ole ohi. And that healing is as much the ministry of Jesus now as it was in Bible days. Ja että parannuksen työ on edelleenkin tänä päivänä Jeesuksen työtä, kuin se oli the silloin aikoinaan. Step to receive healing from Christ. Toinen askel vastaanottamaan parannus Jeesuksesta. God's promises to heal. Tunne Jeesuksen lupaukset parantua. And be convinced that they are for you. Ja ole vakuuttunut siitä, että ne ovat sinua varten. Are you hearing me? Kuuletko tämän? Know the promises. Tunne lupaukset. Be convinced they're private for you.
ja ole vakuuttunut, että ne ovat henkilökohtaisesti minulle. The biggest problem among Christians. Suurin ongelma kristittyjen joukossa. We treat the Bible like it was an ordinary book. Me saarnaamme sanaa ikään kuin se olisi tavallinen kirja. If I would have done that, jos olisin tehnyt tällä tavoin, I would have never gone to the world. En olisi koskaan lähtenyt maailmalle. They asked me in Russia to tell them about my call. He pyysivät minua Venäjällä kertomaan minun kutsumuksestani. And I told them, I said, I don't know that I have any call. Ja kerroin, että tuskin tiedän, että minulla olisi mitään kutsumusta. That was rather surprising to them. Ja se oli heille jotenkin yllätyksestä. I said, all I know is that I believe this. Ainoa, mitä minä tiedän, on, että minä uskon tähän. And I suppose if I have a call, ja ajattelen, että jos minulla olisi jonkinlainen kutsumus, it would be in Mark 16, go to all the world and preach to every Christian. Se olisi Markus 16, menkää kaikkeen maailmaan ja parantakaa sairaita. If I have a call, jos minulla on kutsumus, siinä se on. Now some people get calls. Nyt joidenkin ihmisille, heille annetaan kutsu. I would like to have one. Ja minäkin haluaisin, että minulle annettaisiin. But I told the Lord when I was very young, mutta kerroin Herralle silloin, kun olin hyvin nuori, if you don't tell me what to do, että jos sinä et kerro minulle, mitä minun pitää tehdä, I'm going to do what you've told me to do in your word. Aion tehdä sen, mitä sinä olet sanonut, käskenyt minun tehdä sanassasi. And that has kept me busy for 54 years. Ja se on pitänyt minut kiireisenä 54 vuotta. It's taken me to 78 nations of the world. Se on vienyt minut 78 kansakuntaan maailmassa. And God has been with me all the way. Ja Jumala on ollut kanssani koko ajan. He said, I will never leave you nor forsake you. Hän sanoi, minä en sinua jätä enkä hylkää. Hallelujah. Hallelujah. Now, the second step to be healing, to receive your miracle tonight. Toinen askel siihen, että voit vastaanottaa ihmeen parantumisen tänä iltana. These promises, on tuntea nämä lupaukset. And be convinced they are for you. Ja olla vakuuttunut, että ne ovat sinua varten. Now listen. Nyt kuuntele. A lot of you still have this on your mind. Monilla teistä on vielä tämä ajatus päässä. I've got to get to Brother Osborne. Minun täytyy päästä veli Osbornin luokse. I've got to stop him as he goes out. Minun täytyy pysäyttää hänet, kun hän on matkalla ulos. I've got to stop him as he comes in. Minun täytyy pysäyttää hänet, kun hän on tulossa sisälle. I've got to have an interview with him. Minun täytyy saada haastattelu hänen kanssaan. I've got to talk with him. Minun täytyy jutella hänen kanssaan. I just want a moment of time. Haluan vain hetkisen aikaa. I want him to lay his hands on me. Haluan, että hän laskee kätensä minun päälle. Now why should I come to Finland and do that when I haven't done that in 78 other countries? Nyt miksi tulisin Suomeen sitä varten, kun en ole tehnyt sitä 78 muussakaan maassa? Would you expect me to come up here and change what's worked in 78 countries? Olettaisitteko, että minä tulisin tänne ja muuttaisin sen, joka on toiminut 78 maassa? No, you wouldn't expect that. Ei, ette te sitä so olettaisi. You've got to get that off of your mind. Joten teidän täytyy päästä irti siitä that's, ajatuksesta. That's not going to happen. Sitä ei tule tapahtumaan. Because I'm not the healer. Koska minä en ole parantaja. I'm here to show you how to receive healing from Christ. Olen täällä näyttääkseni teille, kuinka voit vastaanottaa parantumisen Kristukselta. If you know how, jos sinä tiedät kuinka, get it your way. Ota se vastaan omalla tavallasi. God bless you. Herra, siunatkoon sinua. I'll rejoice with you. Ja iloitsen kanssasi. If you know how, jos sinä tiedät kuinka. Sometimes people catch me. Joskus ihmiset saavat minut tästä kiinni. And they'll say, pray for me. Ja sanovat, että rukoile minun kanssani. And I'll try to be courteous. Ja haluan olla kohtelias. Pray one of those courtesy prayers that I hate. Ja rukoilen niistä, yhden niistä kohteliasta rukouksista, jota vihaan. And they want to help me. Ja he haluavat auttaa and minua. And they'll say, oh, put your hand here. Ja he sanovat, oi, laita kätesi tähän kohtaan. And they'll put it here. Ja he laittavat sen tuohon noin. And they'll say, put it here. Ja sitten laittavat, sano tälle puolelle. And they'll say, pray for this. Ja sano, rukoile tätä varten. And then they'll tell me how to pray. Ja sitten ne kertovat, kuinka rukoilla. If they know so much, why don't they get healed? Jos he tietävät niin paljon, niin miksi eivät he parane? Huh? Huh? I'm just saying. Minä vaan kysyn. If you know how. Jos sinä tiedät. If you know a better way than my way. Jos sinä tunnet paremman tien kuin minun take tieni. Take advantage of it. Ota siitä hyöty I'll irti. I'll rejoice with you. Iloitsen sinun kanssasi. Hallelujah. Hallelujah. Because healing is of God any way you can get it. Koska parantuminen on Jumalasta, millä tavalla tahansa se tuleekaan. But for this meeting, mutta tätä kokousta varten. I've taken tonight to try to show you how to receive your healing. Olen halunnut ottaa aikaa näyttääkseni sinulle, kuinka voit ottaa sen vastaan. But it will all stop right here on point number two. Mutta se kaikki pysähtyy tähän toiseen askeleeseen. If you don't believe this. Jos et usko tätä. Don't pass this over. Älä anna tämä mennä ohitse. Your healing is going to depend on your reaction to what I am teaching you right now.
Sinun parantumisesi riippuu sinun reaktiostasi siihen, mitä kuulet minun saarnaavan tänä iltana. It is not going to depend on how I pray. Se ei riipu siitä, kuinka minä rukoilen. You are going to miss your miracle. Sinä tulet päästämään sinun ihmeesi ohitse. If you have your own way figured out that you're going to stubbornly stick for. Jos sinulla on oma itsepintainen tapasi, johon aiot pitäytyä. And I'm asking you. Ja pyydän sinua. Don't do that. Älä tee sitä. I love you. Rakastan sinua. I come to help you. Olen tullut auttamaan sinua. I'm giving you my best. Ja yritän antaa parasta. I want to help you. Haluan auttaa sinua. Receive your miracle. Että saat ihmeesi tänä iltana. This is your night. Tämä on sinun God iltasi. God wants you to be healed tonight. Jumala haluaa, että sinä parannet tänä iltana. You say, don't you believe in laying hands on the sick? Sinä kysyt, että etkö sinä usko kätten päälle panemiseen sairaiden kohdalla. Of course I do. Totta kai minä don't uskon. Ask silly questions like that. Älkää kysykö tyhmiä Jesus touched the sick. Jeesus kosketti He sairaita. Said for believers to touch the sick. Hän käski opetuslapsia koskea sairaita. I have prayed for thousands of people that way. Olen rukoillut tuhansien ihmisten puolesta But sillä I'm not tavoin. Going to tonight. Mutta en aio sitä tänä so iltana. There's more than one way to be healed. Joten on enemmän kuin yksi keino. I want to help you be healed in the better way. Haluan, että te parannette paremmalla tavalla. If I touch you. Koska jos minä kosketan and the fire sinua, falls. Ja tuli lankeaa. Then I go to America. Sitten minä menen Amerikkaan. I've got the fire. Ja minulla on tuli. And you're in trouble. Ja sinulla on ongelma. That's not God's way. Se ei ole Jumalan tie. God wants you to know his way. Jumala haluaa, että sinä tunnet hänen tiensä. Whether Osborne is here or not, don't matter. Olipa Osborne täällä tai sitten ei, sillä he ei ole väliä. Is the star. Hän on se tähti. He is the physician. Hän on parantaja. He is the miracle worker. Hän on ihmeiden tekijä. His word gets the honor. Hänen sanansa saa kunnian. Jesus lifted on the cross is honored. Jeesus ristiin naulittuna on saa kunnian. Not T.L. Osborne. Ei T.L. Osborne. You're all for that. I know you are. Tiedän, että te olette kaikki sen puolesta. And I thank you for that. Ja kiitän, että so olette. We are banded together. Joten olemme yhdessä. And that's the reason I chose to preach this sermon tonight. Ja sen takia valitsin tämän saarnan tätä iltaa varten. To draw all of you together with me in faith. Että saisin teidät kaikki yhdessä yhdistettyä uskossa. Let's make the devil turn people loose tonight. Ja saadaan aikaan se, että paholainen päästää ihmisistä irti otteensa tänä iltana. No devil can stand before our prayers. Mikään paholainen ei pysty vastustamaan meidän no rukouksiamme. No sickness can stand before our prayers. Mikään sairaus ei pysty vastustamaan We meidän rukouksiamme. We are the people of God. Me olemme Jumalan kansaa. We are the Holy Ghost filled people. Me olemme pyhällä hengellä täytettyjä ihmisiä. Say I believe it. Sano uskon sen. I believe it. Uskon sen. Hallelujah. Hallelujah. Know the promises of God. Tunne Jumalan lupaukset. Be convinced they're for you. Ole varma, että ne ovat sinua varten. This is not a common book. Tämä ei ole tavallinen kirja. This book is God's voice to you personally. Tämä kirja on Jumalan ääni sinulle henkilökohtaisesti. Venerate the word of God. Excuse me. Then respect, reverence the word of God. Kunnioita Jumalan sanaa. You hear me? Kuuletteko? It is God speaking to you. Se on Jumalan puhetta sinulle. I read it. Luen sitä. I take it. Otan sen vastaan. I hear my father talk to me. Ja kuulen, kuinka isäni puhuu minulle. If you haven't thought that way before, that can be a revelation to you. Jos et ole koskaan ajatellut tätä, se saattaa olla uusi ilmestys sinulle. And it can change your life. Ja se voi muuttaa elämäsi. It can make you successful. Se voi tehdä sinusta menestyksekkään. Religion causes us to treat this as a common book. It's not. Uskonto saa aikaan sen, että me käsittelemme tätä kuin tavallista kirjaa, mutta sitä se ei ole. It's a book with life in it. Se on elämä täynnä, se on kirja täynnä elämää. God and his word are inseparable. Jumala ja hänen sanansa ovat erottamattomat. I went to the bedside of a woman. Menin kerran erään naisen vuoteen viereen. She was at home almost dead with tuberculosis. Hän oli kotona kuolemaisillaan tuberkuloosiin. Now because I tell this story, don't come asking me to go to your home. No sen takia, että kerron tämän tarinan, niin älkää nyt tulko pyytämään minua tulemaan teidän kotiinne. I would like to. Haluaisin. I only have so much strength. Mutta minulla on vain niin paljon voimia. And I'm going to use it here. Ja aion käyttää sen täällä. Now listen. Kuunnelkaa. I went to that home. Menin siihen kotiin.
The woman was dying. Ja nainen oli kuolemaisena. There was no cure. Ei ollut parannusta. She knew she was dying. Hän tiesi, että hän she kuolee. Wanted to die at home. Hän halusi kuolla kotona. I went to her bedside. Ja menin hänen vuoteen äärelle. She was very weak. Hän oli... Her voice was weak. Hänen äänensä oli heikko. I said, sister. Sanoin, sisar. I've come to minister to you. Olen tullut palvelemaan sinua. I want to bring you good news. Haluan tuoda sinulle hyviä uutisia. I want to tell you something. Haluan kertoa sinulle jotakin. Did you know that Jesus has already suffered your tuberculosis? Tiesitkö, että Jeesus on jo kärsinyt sinun tuberkuloosisi? She says, no, I didn't know that. Hän sanoi, en minä sitä tiennyt. I said, do you believe the Bible? Hän sanoi, kysyin, että uskotko sinä Raamattua? Oh, and quickly her eyes turned to tears. She said, with all of my heart. Ja äkkiä kyyneleet tulivat hänen silmiinsä. Hän sanoi, koko sydämestäni. I said, if I could show you in the Bible. Minä sanoin, että jos voin näyttää sinulle Raamatusta. That Jesus has already taken your tuberculosis. Että Jeesus on jo ottanut sinun tuberkuloosisi. Would that be good news? Olisiko se hyvä uutinen? Oh yes. Hän sanoi, voi kyllä. I said, would you believe it if I showed it to you in your own Bible? Minä kysyin, että uskoisitko sen, jos näyttäisin sen sinun omasta Raamatustasi. She hesitated, said, well, yes. Hän epäröi hetken ja sanoi sitten, no kyllä. So I said, I want to read some statements to you in the Bible. Joten sanoin, että haluan lukea sinulle joitakin ajatuksia Raamatusta. In Exodus. Toisessa Mooseksen kirjassa. God says. Jumala sanoo. I am the Lord that healeth thee. Minä olen Jumala, sinun parantajasi. I said, who is thee? Minä sanoin, kuka on sinä? Well, she said, I suppose that's me. Hän sanoi, no, kai se on minä. I said, who else could it mean? Minä kysyin, no, kuka, ketä muuta se voisi tarkoittaa? Yes, she agreed. She was thinking, see, thinking. Ja hän oli vielä ajatteli, mutta hän sanoi, joo, kyllä se varmaan on näin. I hope you're thinking. Ja toivottavasti sinä ajattelet nyt. She said, yes, it means me. Hän sanoi, kyllä, se tarkoittaa minua. I said, well, here's another one. Sanoin, että tässä on toinen. By his stripes, hänen haavojensa kautta, Peter said, Pietari sanoi, by his stripes, hänen haavojensa kautta, you were healed. Sinä olet parantunut. I said, who is ye? Minä kysyin, kuka tässä on sinä? Ye were healed. Sinä olet parantunut. She says, that would be me. Hän sanoi, että se olen varmaan minä. I said, I have more good news. Sanon, että minulla on vieläkin hyviä uutisia. Psalms 103. Salmi 103. Who forgiveth all thine iniquities? Hän, joka antaa anteeksi kaikki sinun rikkomuksesi. Do you believe that? Uskotko sen? Yes. Hän sanoi, kyllä. Yes, she said. Kyllä, hän sanoi. Your iniquities? Sinun rikkomuksesi? Yes. Kyllä. I said, keep listening. Mä sanon, jatka kuuntelemista. He healeth all thy diseases. Sanoin, hän parantaa kaikki sinun sairautesi. Your diseases. Sinun sairautesi. Who is that for? Ketä varten se on? Is that for you? Onko se sinua? She said, well, yes. Hän sanoi, no kyllä. That would be me. Se olisi minä. And each time you could tell she felt a little better. Ja joka kerta hän näytti vähän paremmalta. I said, look at Matthew chapter 8. Minä sanoin, että katsopas Matteus 28. He took our infirmities. Hän otti meidän heikkoutemme. And carried our diseases. Ja kantoi meidän sairautemme. And I handed it down to her and held it. I said, you read it. Ja minä avasin sen kohdan ja sanoin, että lue sinä se. Matthew 8. Matteus 8. You read it, sister. Lue sinä se, sisar. Himself took our infirmities. Jae 17. And bear our sicknesses. Hän otti päällensä meidän sairautemme ja kantoi meidän tautimme. I said, look again. Mä sanoin, katso uudestaan. Whose is that? Kenelle se on? It says ours. Se sanoi meidän. Does that include you?
Sisältääkö se myös sinut? Yes, she said. Kyllä, hän sanoi. I said, look again. Sanoin, katso uudestaan. He took our infirmities. Hän otti päällensä meidän sairautemme. He bore our sicknesses. Ja kantoi meidän sairautemme. I said, do you see it? Ja sanoin, näetkös nyt? She was crying. Hän alkoi itkemään. She said, I see it. Hän sanoi, näin sen. I never knew that. En tiennyt sitä. I said, sister, you don't have to carry your sickness. Sanoin, sisar, ei sinun tarvitse kantaa sairautta. Jesus took it for you. Jeesus otti sen sinun puolestasi. He bore your suffering. Hän kantoi sinun kärsimyksesi. He carried your pain. Hän kantoi sinun he kipusi. He suffered your disease. Hän kärsi sinun he sairautesi. Bore your sickness. Hän kantoi sinun kipusi. By his suffering. Hänen kärsimyksensä kautta. You were healed. Sinut parannettiin. You were healed. Sinut parannettiin. She was crying. Hän itki. I said, now think. Sanoin, että ajattele think nyt. Think real hard. Ajattele oikein kovaa. Did Jesus say, if you pray, I'm gonna lift your diseases from you? Sanoiko Jeesus, että jos rukoilet, niin silloin otan sinun sairautesi? And she hesitated. Ja hän epäröi. I said, oh, let me help you. Let's look again. Ja sanoin, että autetaanpas vähän se. Katsotaan uudestaan. I held it for to read it again. Ja annoin sen hänelle, että hän lukisi uudestaan. Does it say, if we'll pray just right, he'll take your sickness? Sanotaanko siinä, että jos rukoilemme oikein, niin hän kantaa meidän kipumme? She looked again. Ja hän katsoi uudestaan. Read it again. Ja luki uudestaan. Himself took our infirmities and bare our sicknesses. Hän otti päällensä meidän sairautemme ja kantoi meidän tautimme. She said, no, Brother Osborne, it doesn't say that. Hän sanoi, ei, veli Osborne, ei siinä niin sanota. It don't say that we have to pray a long time. Ei siinä sanota, että meidän täytyy rukoilla pitkään. No. Ei. What does it say? Mitä siinä sanotaan? Does it say he took them? Sanotaanko siinä, että hän otti ne? He carried them? Hän kantoi ne? Oh no, maybe we're wrong, sister. Ei, ehkä me olemme väärässä, maybe sisar. It's if we pray, he's going to take them and he's going to carry them. Ehkä siinä sanotaan, että jos rukoilemme, niin silloin hän kantaa ne. Let's check again. Tarkistetaan and, uudestaan. And she looked again. Ja hän katsoi uudestaan. Does it say that? Sanotaanko if siinä we niin? Pray, he's going to take your infirmities and he will bear your diseases. Jos rukoilemme, niin hän ottaa meidän sairautemme ja kantaa meidän tautimme. And she looked again. Ja hän katsoi uudestaan. No, it doesn't say that, Brother Osborne. Ei siinä sanota niin, veli. She was crying. It was coming as revelation. Ja hän alkoi itkemään. Se alkoi tulla niin kuin ilmestys. Oh, it's coming with revelation to you, not just a story. Ja toivottavasti tämä ei tule ainoastaan kertomuksena, vaan ilmestyksenä myös sinulle. Hear me. Your healing is tied up in your understanding of this. Sinun parantumisesi riippuu siitä, ymmärrätkö tämän. I'm telling you how to receive your miracle tonight. Kerron sinulle, kuinka voit vastaanottaa ihmeesi tänä iltana. She looked again. Hän katsoi uudestaan. It dawned on her. Ja se ilmestyi hänelle. I said, it's past tense, isn't it? Minä sanoin, että siinähän on mennyt aikamuoto, eikö olekin? It's not future. Ei ole tuleva. Not if we pray enough. Ei, että jos rukoilemme tarpeeksi. Not if we fast enough. Ei, jos me paastoamme tarpeeksi. Not if we try hard enough. Ei, jos me yritämme tarpeeksi no, kovaa. Ei. It's in the past. Se on menneisyydessä. He took our diseases. Hän otti meidän sairautemme. He bore our sickness. Hän kantoi meidän tautimme. Now I said one more question. Ja nyt sanoin, että yksi kysymys vielä. Whose was it that he took? Kenenkä hän oikein otti? Whose? Kenenkä? Let's be sure we've got this right. Meidän täytyy varmistua, että olemme aivan oikeassa tässä. Let's look again. Katsotaanpa uudestaan. Whose sicknesses did Jesus bear? Kenenkä sairaudet Jeesus kantoi? I said, look again, sister. Sanoin, että katso uudestaan. And she read it again. Ja hän luki uudestaan. Himself took our infirmities. Hän otti päällensä meidän sairautemme. And bore our diseases. Ja kantoi meidän tautimme. I said, does that include you? Minä sanoin, sisältääkö se myös sinut? Now I said, did Jesus take your diseases? Kysyin, ottiko Jeesus päällensä sinun sairautesi? She said, yes. Hän sanoi, kyllä. I said, did he do it or is he gonna do it? Minä kysyin, tekikö hän sen jo vai aikooko hän sen tehdä? She said, I see it. He did it. Minä näen sen. Hän teki sen. He did it. Hän teki sen.
I said, then my dear sister. Sitten sanoin, no hyvä sisareni. Why do you need to lay here in bed? Minkä takia sinun täytyy tässä vuoteessa maata? She said, I don't. Ja hän sanoi, ei minun tarvitsekaan, ei minun tarvitsekaan. I said, then excuse me, I'm going to step out so you can get some clothes on. Niin sitten sanoin, että anteeksi, nyt minä poistun hetkiseksi, että saat vaatteita päällesi. I stepped out of the room. Ja minä astuin huoneesta ulos. She got up. Hän nousi ylös. Her friend was there. Hänen ystävänsä oli she siellä. Dressed. Ja hän pukeutui. She came out of the room, tuli ulos huoneesta, jumping, hyppien, praising God, ylistäen Jumalaa. Tuberculosis gone, tuberkuloosi lähteneenä. The woman was healed. Nainen oli parantunut. I'm telling you how to get your miracle tonight. Kerron sinulle, kuinka voin vastaanottaa ihmeesi tänä iltana. You've got to have that as a revelation. Se täytyy olla sinulla ilmestyksenä. My disease. Hän kantoi minun sairauteni. Ne ovat menneet. Then what do I need with my cane? No mihinkä minä tarvitsen keppiä? Then what do I need with my crutches? Mihinkä tarvitsen näitä sauvojani? Then what do I need with my wheelchair? Minkä takia tarvitsen pyörätuoliani? Then what do I need for my medication? Minkä takia tarvitsen lääkitystäni? I am healed. Minä olen terve. Hallelujah. Hallelujah. And when I preach like that in Africa, that's as far as I get. Ja jos saarnaisin Afrikassa, niin näin pitkälle pääsisin saarnassani. Ei siellä voi saarnata enempää. They take it and run with it. Ne ottavat sen ja uskovat and siihen ja lähtevät juoksemaan. There. Ja te vielä istutte. But you're beautiful. Mutta olette kauniita. You're Finns. Olette suomalaisia. You're not Africans. Ette ole afrikkalaisia. You're calm. Te olette tyynejä. You're reserved. Olette sille sisällisesti. You've got beautiful religion. Teillä on kaunis uskonto. But hang in there. God is coming to you even in your religion. Mutta odottakaa hetkinen, Jumala tulee uskonnossakin teitä vastaan. He loves religious people. Hän rakastaa uskonnollisia ihmisiä. He loves you tonight. Hän rakastaa sinua tänä iltana. Break off the shackles of the devil. Pura vihollisen kahleet päältäsi. March out of his prison house. Marssi ulos hänen vankilastaan. Take the deliverance that's yours. Ota se vapautus, joka on sinun. Hallelujah. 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 And if you want to get up and walk around like that dear lady's doing. Ja jos haluat, että nouset, niin saat nousta ja kävellä edes takaisin, niin kuin tämäkin sisään. Hallelujah. Because it's for you. Koska se on sinua varten. It is your blessing. Se on sinun siunauksesi. It's your connection. Se on sinun yhteytesi. Hallelujah. Praise God Hallelujah. For that woman. Ylistys Jumalalle. Hallelujah. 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 Only believe. Usko ainoastaan. Throw off your crutches. Heitä pois sinun Throw off sauvasi. Your canes. Heitä pois sauvasi. Take away your support. Ota pois se Tukiside. Believe in Jesus. Usko Jeesukseen. He's ready right now to set you free. Hän on valmis juuri nyt vapauttamaan sinut. I don't need to keep preaching. Ei minun tarvitse jatkaa saarnaani. The power of the Lord is present to heal. Jumalan voima on läsnä parantavana. Say I believe it. Sano uskon sen. I believe it. Uskon sen. I believe it. Uskon sen. Hallelujah. Hallelujah. Mama down there. Mama. Täti siinä. Täti hetkinen vielä. That's all right. God saw you. Jumala näki sinut. He's come to you. Hän on tullut sinun luoksesi. Hallelujah. Hallelujah. I could tell so many stories. Voisin kertoa niin monta kertomusta. Of how God has done people. Siitä kuinka Jumala on kohdannut ihmisiä. Help yourself. The table is spread. Olkaa hyvä vain. Pöytä on katettu. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Kiitos, Jeesus. There was a woman preacher that was a close friend of Daisy's. Oli eräs naissaarnaaja, joka oli vaimoni Daisyn hyvä ystävä. She was a precious woman. Hän oli kullanarvoinen nainen. And in her later years, she got a tumor. Ja myöhempinä vuosinaan hän sai kasvaimen. It turned to it was became cancerous. Ja se oli syöpä kasvain. It came as big it became as big as a, as 9 months pregnant. Siitä tuli yhtä iso kuin 9 kuukautta raskaana olevalla naisella. She was a preacher. Hän oli saarnaaja. She loved Jesus. Hän rakasti Jeesusta. But she was a little formal kind of like you. Mutta hän oli vähän silleen varautunut vähän niin kuin tekin. But she was in a meeting. Mutta hän oli kokouksessa. And the word was going forth. Ja sana julistettiin. By his stripes you were healed.
Hänen haavojensa kautta sinä parannit. Since he bore your sickness, koska hän kantoi sinun sairautesi, and suffered them, ja kärsi ne, that's what the stripes were. Sitä ne haavat olivat. It's a term that incorporates all of his suffering. Se on termi, joka sisältää kaikki hänen kipunsa. He bore our disease. Hän kantoi meidän sairautemme. He took our sickness. Hän otti meidän kipun. And by his stripes, ja hänen haavojensa by kautta, his suffering them, hänen kärsimyksensä you kautta, were healed. Sinut parannettiin. And that came through to her that day sitting in that tent. Ja se ajatus pääsi lävitse tähän naiseen sinä iltana steltassa. You were healed. Sinut parannettiin. And she saw that as herself. Ja hän näki itsensä siinä. And though she was a preacher, ja vaikka hän oli saarnaaja, it came new to her. Se tuli kuin uutena asiana. By his suffering, hänen kärsimyksensä kautta, my disease, minun sairauteni, I was healed. Minut parannettiin. I'm not gonna get healed. Minä en aio parantua. I was healed. Minut parannettiin. See, we talk about getting saved. Me puhumme pelastumisesta. We don't get saved. Ei me pelastuta. We were saved 1900 years ago. Me pelastuimme 1900 vuotta sitten. All we do is accept it. Me ainoastaan vastaanotamme sen. God don't come down in his power and save you. Jumala ei tule vastaan voimassaan ja pelasta sinua. He did that on the cross 2000 years ago. Hän teki sen asian ristillä 2000 vuotta that's sitten. That's when God came down here and reached down and saved you. You didn't even know about it yet, but that's when he did it. Silloin Jumala tuli ja alas ja otti sinun ja kantoi sinun syntisi. What did I do? Mitä minä tein? I sitten? Accepted it. Minä vastaanotin. I heard it. Minä kuulin I sen. I believed it. Uskoin sen. I accepted ja vastaanotin sen. Hallelujah. Hallelujah. And I said, I got saved. Ja sanoin, että minä kuulin uskoon. Mutta en minä tullut uskoon. Minä otin vastaan pelastuksen. Lahja oli jo minun. That's the way healing is. Samalla tavalla parantaminen 2000 years ago your diseases were cursed. 2000 vuotta sitten sinun sairautesi kirottiin. They are of the devil. Ne ovat saatanasta. They will kill you if you don't resist them. Ne tappavat sinut, jos et sinä vastusta they niitä. They are sent from hell. Ne ovat helvetistä lähetettyjä. Satan is back of them. Saatana on niiden takana. They will destroy you. Ne tuhoavat sinut. They will steal from you. Ne varastavat they sinulta. They will kill you. Ne tappavat they sinut. They are not your friend. Ne eivät ole sinun they ystäviäsi. They are your killer. Ne ovat sinun tappajiasi. Resist them. Vastusta they sitä. Are of the devil. Ne ovat saatanasta. They will flee from you. Ja ne lähtevät and sinusta. And you will walk out of prison. Ja sinä saat kulkea ulos vankilasta. But you've got to believe that. Mutta sinun täytyy uskoa you've se. You've got to understand sickness is a spiritual thing. Sinun täytyy uskoa, että sairaus on hengellinen asia. There is a life, a destructive life in sickness. On olemassa elämä, tuhoava elämä sairaudessa. And it is the enemy of your life. Ja se on sinun oman elämäsi vihollinen. And it's from the devil. Ja se on saatanasta lähetetty. To oppress you. Painostamaan sinua. Persecute you. Vainoamaan sinua. Hurt you. Tuhoamaan sinua. Damage you. Tuhota sinut. Reduce you. Vähentää sinua. Give you pain. Antaa sinulle kipua. Torment you. Painostaa sinua. Hinder you. Estää sinua. Blockade you. Estää sinua. Handcuff you. Laittaa sinua käsirautoihin. Hinder you. Estää sinua. That's the work of the devil. Se on vihollisen työtä. If you want free. Jos haluat vapaaksi. You've got to face your enemy. Sinun täytyy kohdata vihollisesi. You've got to do it just like you did your sins. Sinun täytyy kohdata samalla tavalla kuin syntisikin. And say it's enough. Ja sanoa siinä on tarpeeksi. I'm through with sin. Olen saanut tarpeeksi I synnistä. I repent of sin. Käännyn teen parannusta I turn synnistä. From sin. Käännyn pois synnistä. I turn to Jesus. Käännyn Jeesuksen he puoleen. He is my Lord. Hän on minun Herrani. I receive him. Otan hänet hallelujah. Vastaan. Hallelujah. I am saved. Olen pelastunut. Now that's what you got to do about your sickness. Ja näin sinun täytyy tehdä how myös sairauden kohdalla. Receive your miracle. Kuinka voit vastaanottaa you ihmeesi. Face the fact. Teet, huomioit tämän, it is your enemy, että se on sinun vihollisesi, it's sent to kill you, joka on lähetetty sinut tappamaan. It's working in you, se tekee työtään sinussa. Jesus has suffered it. Jeesus on kärsinyt sen. He's taken care of it. Hän on hoitanut asian but päiväjärjestyksestä. You've got to say it's enough. Mutta sinun täytyy sanoa, nyt on tarpeeksi. I'm through.
Olen saanut tarpeekseni. I call a halt. Nyt riittää. I break with disease. Teen eron sairauteeni. I resist it. Vastustan sitä. I'm through tolerating it. Olen saanut tarpeekseni siitä. It's my enemy. Se on minun viholliseni. I repent of it. Teen parannuksen siitä. I'm through with it. Olen saanut tarpeekseni. I resist the enemy. Vastustan vihollista. I'm gonna be well. Aion olla terve and follow Jesus. Ja seurata Jeesusta. That's what's got to happen. Sen täytyy tapahtua. I'm talking about how to receive your miracle. Minä puhun nyt kuinka voit vastaanottaa ihmeesi. You want it another way? Haluatko toisella tavalla sanottuna? Maybe you need a different preacher. Ehkä tarvitset toisen saarnaajan. I'm telling you how to receive your miracle if you'll believe me. Minä kerron sinulle kuinka voit vastaanottaa ihmeesi jos uskot. That woman preacher believed that. Se nainen uskoi sen. She sat there in that tent. Hän istui siellä teltassa. It was a revival. Se oli herätyskokous. It was a revelation to her. Se oli ilmestys hänelle. Though she was a preacher. Vaikka hän oli saarnaaja. That was revealed with freshness, like I pray that it's coming to you tonight. Se näytettiin hänelle ikään kuin tuoreena, jota toivon, että myös sinäkin tänä iltana koet. I am healed. Minä olen parantunut. By his suffering. Hänen kärsimyksensä kautta. I am healed. Minä olen parantunut. Hallelujah. Hallelujah. Jesus took my sickness. Jeesus otti sairauteni. I am healed. Minä olen parantunut. Thank you, Lord. Kiitos, Herra. She was overwhelmed. Hän oli aivan ylitsevuotavainen. The tumor was gone. Kasvain oli lähtenyt. Gone. Lähtenyt. Gone. Mennyt. Her name, Manog. Hänen nimensä Manog. A great woman that anyone in the Assemblies of God in America would know. Suuri nainen, joka kuka tahansa Assemblies of God -järjestössä Amerikassa tuntisi. A great noted preacher. Hyvin tunnettu julistaja. That tumor was gone in that meeting that day. Se kasvain lähti siinä kokouksessa sinä päivänä. Release your tumor. Vapauta sinun kasvaimesi. Believe in Jesus. Usko Jeesukseen. More than you believe in sickness. Enemmän kuin uskot sairauteen. This is your night. Tämä on sinun iltasi. Do you believe that? Uskotko sen? I don't know why there's any use for me to preach anymore. You don't look much happier than when I started. En tiedä mitä hyötyä minulla enää saarnata, että te näytä yhtään sen onnellisimmista kuin sen kun aloitin. I got a lot more preaching I'd like to do. Mulla olisi paljon vielä sanottavaa. But I'm about to work my head off and you look just about as calm as you were. So why should I kill myself? Hihat puhki ja, mutta te näytätte yhtä rauhalliselta kuin ennenkin. I believe I'll just quit. Taidanpa lopettaa. And let's bring this meeting to a close. Ja päätetään tämä kokouksen. God loves you. Jumala rakastaa sinua. He's ready to help you. Hän on valmis auttamaan sinua. And he's present. Ja hän on läsnä. I know his presence. Minä tunnen hänen läsnäolonsa. Do you? Tunnetko sinä? He's here tonight. Hän on täällä tänään. He's here for you. Hän on täällä sinua varten. You know why he's here? Tiedätkö miksi hän on täällä? Because you're here. Koska sinä olet and täällä. And because you have needs. Ja koska sinulla on tarpeita. He wants to meet your need. Hän haluaa kohdata sinun tarpeesi. Hallelujah. Hallelujah. If I preached all this sermon. Jos saarnaisin tämän koko saarnan. The third step would be this. Kolmas askel olisi tämä. You must understand. Sinun täytyy ymmärtää. First. Ensiksikin. That miracles are for today. Että ihmeet ovat tätä päivää varten. Second. Toiseksi. That God's promises are for you. Että Jumalan lupaukset ovat sinua varten. Third. Ja kolmanneksi. That God wants you well. Että Jumala haluaa sinut terveeksi. Christians all over the world are praying, "Oh Lord, if you want to heal me, if it be thy will, heal me." Kristityt kaikkialla maailmassa rukoilevat, jos se on sinun tahtosi, että paranet. Jos se on sinun tahtosi. I'm telling you. Kerron sinulle. By the anointing of the Holy Ghost. Jumalan pyhän hengen voitelus. According to his word. Hänen sanansa mukaisesti. God wants you well. Jumala haluaa sinut terveenä. He does not want you suffering sickness. Hän ei halua sinun kärsivän sairauksia. He wants you well. Hän haluaa sinut terveenä. So you can do his work. Että voit tehdä hänen työtään. And I would give you a lot of scriptures about that. Ja voisin antaa paljon jakeita siitä. The fourth thought, the fourth step I would take you if I had time. Ja neljäs askel, jos minulla olisi aikaa, johon veisin sinut. Believe that physical healing is part of salvation. Usko, että fyysinen parantuminen, paraneminen on osa pelastusta.
It is. Se on. We say healing and salvation. Me sanomme parantuminen ja pelastus. The fact is. Vaikka tosiasia on. Salvation is healing. Pelastus on paranemista. Healing is salvation. Paraneminen on pelastus. I can prove that. Ja voin todistaa with sen. The original Greek. Alkuperäisen kreikan kielen it's mukaan. Clear throughout the Bible. Se on kirkasta läpi koko Raamatun. When the blind man was healed. Kun sokea mies näki. He got saved. Hän pelastui. The translator said healed. Kun kääntäjä sanoi parani. But really it was saved. Se tarkoitti itse asiassa, että hän pelastui. And I can show you places where it says they got saved. Ja voin näyttää paikkoja, joissa sanotaan, että he pelastuivat. The original says they got healed. Vaikka alkuperäinen sanoo, että he paranivat. Healing is salvation. Parantuminen on pelastumista. Salvation is healing. Pelastuminen on parantumista. His stripes include his sufferings. Hänen haavojensa sisältävät hänen kärsimyksensä. Some people just think that when they beat him with the whip, that's when he bore their sickness. Jotkut ihmiset ajattelevat, että kun he ruoskivat häntä, niin silloin hän kärsi sen sairauden. Ei tosiasia ole se, että kaikessa kärsimyksessä hän kantoi kaikki meidän sairautemme, kaikki meidän pahuutemme, meidän tuomiomme, meidän tuomiomme, meidän fyysiset kipumme, meidän kaikki sairautemme. Meidän kaikki pelkomme. And by his suffering them. Ja hänen, kun hän kärsi ne. We are a healed people. Me olemme parantuneita ihmisiä. Hallelujah. Hallelujah. We are a healed people. Me olemme parantuneita ihmisiä. You believe that? Uskotko sen? How to receive your miracle. Kuinka voit vastaanottaa ihmeesi? Number five. Viidenneksi. Ask for it. Pyydä sitä. Ask according to what he said in his word. Pyydä sen mukaisesti, kun hän sanoi sanassaan. Ask him to heal you according to his promise. Pyydä häntä parantamaan sinut lupauksensa mukaan. Number six. Ja kuudenneksi. Are you getting it? Saatteko tästä jotain? I just will do it fast, because I don't make you any happier if I preach my head off. Voin yhtä hyvin saarnata tämän nopeasti, koska ei se tee yhtään onnellisemmaksi, vaikka kuinka saarnaisin. Believe kuudenneksi. When you pray that you receive what you ask for. Usko, että kun rukoilet, niin saat sen ottaa vastaan, mitä olet pyytänyt. And number seven. Ja seitsemänneksi. Two things. Kaksi asiaa. Two things. Kaksi asiaa. Be happy. Ole iloinen. And put your faith in action. Ja laita uskosi toimintaan. Those are the steps to receive your healing tonight. Ne ovat ne askeleet, joilla voit vastaanottaa parantumisen tänä iltana. Do you want to receive it tonight? Haluatko vastaanottaa sen tänä iltana? This is your night. Tämä on sinun iltasi.